Otto ja Otto Kiido 0 Celsius, moi. Moi. Ja Otto Kiido. Oho 2 Matti Aarne. Sakari Ville. Oliko H7 Sakari Ville? Tervehdys, tervehdys, tervehdys. 59 Rapiat ja yllättäen numero 59, over. Joo, kiitoksia Juha, näin oli tarkoitus. 59 sinne ja lykkyä pyttyyn. Joo, hyvinhän tää tässä sujuu ja sulla oli tangenttisarmi viritetty äärimmilleen siinä kun laukasit menemään, mutta näin se homma toimii. Kiitoksia sulle supervästi, jos palataan. Moi moi moi. Moi. Oho, 3 Oho 2 Matti Aarne. Matti Aarne, hän on prefiksi vielä. Oho 2 Matti Aarne. Oho 2 Matti Aarne, joo mä itse taisin höpöttää sen prefiksin päälle. Se on 59 Rapiat ja numero 60 Lemland Ahvenanmaa, over. Kaikki Roger. Terveisiä sinne Ahvenanmaalle koko porukalle. 59 plus tulet myös tänne Nastolaan. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa. Oho 2 Matti Aarne. Joo, kuitataan nämä. Ja sit jos joku on tullut vasta pantilla, niin menkää qrz.com sivustolla ja sinne Otto Kiido 0 Celsius hakua. Näette tämän meidän hulluuden, mikä me ollaan tänne rajattu viikon ajaksi. Tässä Otto Kiido 0 Celsius ja qrz.